Tikkurila-festivaali 2015 on viimeistä esiintyjää vaille valmis ja viimeisen esiintyjän raskasta viittaa kantaa tänäkin vuonna yllään Apulanta, Toni ja Sipe. Muistatteko viime vuoden keikasta yhtään mitään? Silloin oli pimeää ja ei satanut. Tulin tänne moottoripyörällä ja tänään tulin tällaisella bändipakettiautolla. Niin teillä oli yksi keikka jo tänään, olitte Kotkan meripäivillä tuossa iltapäivällä. Miten vanha punkkari jaksaa vetää 2 tiukkaa tunnisettiä? Me mennään sillä vanhan nuoren pojan innolla. Ja me ollaan helvetin kovassa kunnossa. Mä voisin näyttää sulle kuinka kovassa kunnossa, mutta mä en viitti. Palaa voi vähän vilauttaa. No ystäväni oli just aiemmin tänään Kotkassa katsomassa meidän vetoa. Hän on niitä nähnyt 15 vuoden ajalta ja totesi keikan jälkeen, että oli paras keikka, mitä on ikinä nähnyt meiltä. Että kova on vastuu. Tänäänkin pitäisi lunastaa ja räjäyttää tämä festivaali siihen kuntoon, että tämä halutaan tehdä ensi vuonnakin. Joo, ja tylytotuushan on se, että me ollaan aina pärjätty Vantaalla. Vantaa on itse asiassa meille perversia, mutta totta, niin hyvin läheinen. Apulanta-yhtyeen ensimmäinen keikka pääkaupunkiseudulla oli Vantaalla. Hei, ihan vakavasti ottaen, miltä teidän loppukesä näyttää? Joko nyt niin kuin festivaalien osalta ruvetaan vetelemään viimeisiä ja miltä sitten kun kesän lämmöt tästä katoaa, jos niitä nyt on ollutkaan, niin mitä sitten syksy tuo tullessaan? No tässä on ollut kyllä kiireinen kesä ja tosiaan festarit vetää viimeisiä. Sitten elokuun puolen välin jälkeen Santapukki lähtee istuu sen tuomion pois, mutta tässä joku kuukauden huki ensikertalaiselle, niin palaillaan sitten siinä lokakuulta taas miesten töihin. No kyllähän tästä festivaalista pitää ottaa semmoiset fiilikset irti, että kun nyt on vielä mahdollisuus juhlia poutasäässä, valtavasti jengiä, niin kyllä mulla on kovat odotukset tätä keikkaa kohtaan. Mä haluan sanoa teillekin ihmiset, ottakaa nyt ilo irti. Kesää ei todellakaan ole enää jäljellä. 100 kesää, 1000 yötä. Apulanta. Meillä on tunti enää tehokasta peliaikaa. Päästetään teidät lavalle. Peto on irti.